Tästä tulee kapina. Ei hyvä. Tuot tulee joku heti. Tuot tulee välimään varmasti. Tää pitäis sulkee heti. Tää sulkee jo ennen lähtöä. Sopivalle kohdalle, niin siinä on ihan kestävä jää. Ja sitten se on noin reikiä. Niin. Siinä jäähän siinä pettää. Niin, joo. Se tulee köysi! Thank you.
Sieltä tulee kuskia! Otetaan! Tiedetään me kuulomassa!